Niin, siinä se niitä on saimessa. Kun näkyis toi paaka. 5,5 kiloa. Mä en tiedä näkyykö se maassa. Oli kamppailu. Saa se pois katiskasta ja sit vielä kumauttas heiniä tuli tuosta rannasta. No niin, siinähän paisti ja moneksi kerran mun on oikeesti pakko syössä. Okei. Okay. Scale is 5.5 kilograms. I can eat many times of this. Oh, so wonderful. Poor fish, sorry. But I have to eat you. Whew. What a struggle to get it out of the fish trap. Oh, look at this. Head is huge. Ooh, okay. I finally got it. Moikka!